No niin, jaha. Hyvä. No niin, riemuisaa joulun alkua kaikille. Tänä jouluna eletään poikkeuksellisia aikoja ja sen vuoksi minä päätin kutsua joukon ystäviäni viettämään joulukuuta minun kotiini. Meillä kaikilla on sama ikävä tilanne. Normaalit joulun aluskeikat on lähes kaikki koronan takia peruttu ja kalenteri loistaa tyhjyyttään. Kyllähän ne tiernapojat kiertää Raumalla, Eurassa, Nakkilassa ja Ulvilassa. Pienemmällä kokoonpanolla vaan. Ja arvatkaa, kuka jäi kyydistä. Itse kullekin säädylle. Minä koko ajan odotan, että puhelin soi. On niin epäreilua, että laulaminen on muka erityisen vaarallista. Petteri Punakuono. Sanoa, ettei työkkäri saa järjestettyä keikkaa. Kella rahat on myöhässä. Mä mikään yrittäjä oo. Mulla on mitään Y-tunnuksia. Kelle, onks tää klokikin holitonta? hyvä lammas, hyvä paimen. Minä olen raitis, tupakoimaton, kaksikielinen, laulava pukki. Minun syli on aina lämmin ja lapset pitävät minun seurastani. Minulla on 1000 eri arvostelua, 5 tähden arvostelua. On se ihme, jos ei minulle keikkaa riitä. Mullakin oli melkein 3 keikkaa jo sovittuna, mutta sitten kaikki peruttiin. Eivät uskalla päästä sisälle. Olisin mä nyt voinut olla ulkonakin. Ei mua sillai pakkainen olisi haitannut. Minäkin kysyn, että eikö edes yksi kiertyä? En liitte tuo. Vaikka edes 3 tonttua, 3 tomten. Et voi 3. Kiitos kun olet mukana. Katso huominen jakso.